nousee. Noniin. Nyt menee. Näin menee jo. Joo. Eli tässä kasaillaan erittäin tehokasta laskentakäyttöä tarkoitettua tietokonetta. Täältä löytyy Intelin omaa emolevyä X79 Speedy-sarjalla. Kantaa Schooltrail koodinimeä. Prossuksi on valittu Intelin Costa Rica-sarjaa lippulaiva, eli toi 3960X i7, joka pitäisi olla tällä hetkellä markkinoiden tehokkain työpöytäkäyttöön tarkoitettu prosessori. Kova. Mitä se nytkin? No, tämän pitäisi ottaa kyllä vielä videoita. Jaha, se otti vaan joku välikuva. Se on kovalevyynä on käytetty 2 kappaletta Western Digitalin Caviar Blackeja ja 1 kappale 3 teran kaviari, ei se ole kaviari kuin Green, Eco Green. Muisteena käytetään Corsairin Vengeance-sarjaa 1600 MHz ja täältä löytyy 4 kappaletta muisteja. Erikoista on se, että 8 gigaa per kamp. Eli emolevyltä löytyy 8 muistipaikkaa, niin muistit on sitten jälkeenpäin vielä laajennettavassa siihen maksimiin tuettuun 64 gigaa. Joka on aika hyvin. Näytönohjaimeksi ei ole valittu mitään maailman tehokkainta. Täällä on Asusen GTX 560 1 gigan malli DirectQ, mutta se on tehtaan ylikellotettu malli, eli vähän tehokkaampi kuin vakio. Jäähdyttimenä toimii Intelin oma nestejäähdytinratkaisu, eli saadaan vakaasti sitten kaikki turbo-ominaisuudet sun muut sieltä käyttöön. Ja nyt vaan saadaankin teho irti vakaasti, niin otetaan. Muistit asetetaan Quad Channel tilaan, koska tämmöiset emolevyt tukee semmoista. Ei oo ennen ollut, ennen kuin tuli nämä uudet 2011 kantaiset prossut, niin ei oo ollut Quad Channel tukee mun muistaakseni missään. Tääkin kattoo sitten tarkasti, että mahtuuko toi ylipäätään toi jäähdytin tohon, kun näissä on niin korkeat nämä siilit näissä muut. Tai eiköhän se sinne mahdu. No, pistetään poikki nyt. Pistetään poikki. Tulee liian pitkä video, ei jaksa katsoa, mut Joo.